No moi. Janski on täällä mun luonani kylässä ja se haluaa pitää yöstriimin. Tai siis en tiedä, että onko se yöstriimi, mutta aloittaa nyt striimaamaan. Elikkä tulee striimiä. Minä olen höpisemässä ainakin siellä taustalla. Janskista en tiedä yhtään, että mitä ihmettä se tekee. Ja katsotaan, mitä siitä tulee. Ja Janski striimaa omalla kanavallaan, eli linkki on videon kuvauksessa. En tiedä sitä ulkoa. Janski, mikä on sun Twitchin linkki? Janski, mikä on sun Twitchin linkki? Olet suorassa lähetyksessä tällä hetkellä, tai siis nauhoitteella. Se oli joku Sir Jansson. Twitch.tv. Sir Jansson. Eli kuten huomaatte, Janski on vähän dyn, joten striimistä on varmasti tulossa aivan loistava. Tulkaa sinne kuuntelemaan, mitä me oikein höpistään ja mitä sä aiot striimata. Katsotaan, mitä mä nyt niinku keksin. Okei, jotain varmaan ihan täysin randomia tulossa. MC-tä ja jos siellä on GTA-asennettuna sitä. Kauan sulla asentaa? Ei se kauan asenna. Okay. Minecraftia joka tapauksessa ainakin tulossa. Tulkaa katsomaan, alkaa hetken kuluttua, kunhan me saadaan tässä säädettyä nämä tekniset asiat kuntoon. Jep. Moi moi. Sanokaa moi. Moi. Moi.